Moro. Piti liimauksella tähän autoon. Mä liimasin toisin kopaan nyt. Mitä? Liimasin kaikki avonaiset paikat toisesta kopasta. Joo. Tästä. Käytetään. Sikaflex. Eikä ollut mikään mainos. Ei. En missään nimessä mainostais edes tätä tuotetta, kun tää sotkee joka paikassa. Tampereen kiristys. Onko se kiristetty? Oh. Ei oo. Kato tullasi. Onko? Vaihtaa penkki. Onko laittanut? Koititko? Laittaa sifteri. Ai koititko? Koititko? Periaatteessa voisit ottaa ne tehdäksi. Onko noita rätin pultteja uusia? On. Missä? Ja mäpä annan. En silloin Ruotsi, kun ei lähtenytkään. Niin sulle ei lähtenyt. Avaa äkkiä. Ja ei oo hätää tuolla pojalla. Sä vaan luulet. Mulla on jonkunlainen psyykkinen hätä jatkuvasti. Onko niinku urakalla töissä? Mä kun Näyttäis olevan niin. täällä soi tekkilo täällä mulla päässä. Joo. Hirvittävä huono musiikkimuku. Sulla on huono. Ei oo. Me kuunnellaan Danielin kanssa kenttiä. Ei mitään kenttiä. Paavo kuuntelee Eltakajärven jää. Oo. Otako Paavoa vähän tilannepäivitys tästä? Joo. Tilanne on ihan hyvä. Meidän piti itse asiassa olla jo tänään treenaamassa Lapualla. Näillä kaikilla 3 autolla. 1, 2 ja 3. Mutta ei ollakaan, koska Toimitusjohtaja, toimitusjohtaja oli ottanut lennot sille lukee tinkille. Ja sitten se oli siinä käsityksessä, että se tulee tiistaina aamulla. 6 on Helsingissä. Mutta eilen se sitten hoksasi sen, että ei se saakeli olekaan, kun se onkin jo vasta Päivän myöhemmin. Niin sitten me vähän löysäiltiin, ei hirveästi löysäilty, mutta vähän sen, niin meillä on nyt vielä jonkun verran hommaa, että tuo oli eilen käynnissä. Tämä on oikeastaan nämä mittausputket, kun laitetaan ja nesteet ja öljyt, niin sitten saadaan tämäkin käynnissä. Jaha. Aika hyvällä mallilla. Joo. Ja nyt sitten äsken oltiin kahvilla, pidettiin semmoinen kahvitauko. Niin Patrick sanoi, että se sen ensimmäinen lento oli mennyt jonnekin Indonesiaan. Singaporeen sijasta. Niin, sen piti mennä Singaporeen, niin se meneekin Indonesiaan. Okei. Niin, sitä nyt ei tiedä, että milloin se loppujen lopuksi on täällä Suomessa. Kerkeekö se ajaa metriäkään tuolla autolla ennen kuin se pitää suoraan kilpailla? Täällä vasta perjantaina. No on joo, totta, mutta... Se varmasti Rovaniemen me niin, se on lentokone. siellä. Suuri vaara. Koulukukin maahan. Mutta on vielä hommaa. Varmaan menee tänäänkin vähän myöhään. Aika se. Niin. Viime yönä meni vaan 3:30 asti. Sitten mä reippaana poikana tuli 7 töihin, niin nyt sitten mun silmänluomi vähän... Miksi mä olin niin myöhään? Sen vanhan tummun takia. Siksikö tehtiin tuon Miron kanssa tuo pakoputki loppuun ja... Miro teki, sä vaan... Mä en viihtynyt jättää Miroa tänne yksin touhuamaan. Niin mä olin sillä tukena täällä. Joo, semmoista. Vähän vielä. Joo. Eikö ärsyttävä jätkä, jos pitää aina kauheita meteliä? Mut korvat on ihan paskana. Nee. Se kattoo oikein, että kun Mutta tässä se on lähellä... parempi kuin tuo onko se ilmavinkku? On joo. Onneksi Kompura on sanonut sopimuksen irti, niin se ei pysty vinkuttaa sille. Ei ookaan niin. Hitsaa jumiin se pikaliitit sille. No tämäkin on tämmönen... Ei oo enää, nyt kun tuli täydepainot. Se oli silloin puolella painolla, niin se jäi päälle. Se. Joo. Kakataako... Iso jöötti. Häh? Iso jöötti. Musta. Mm. Back to black. Haluaisitko sä mennä sinne auton alle? Mä en halua sanoa sulle mihin mä haluaisin mennä, mutta... Sulla on niitä synkkiä ajatuksia aina. On.
Mutta tässä kun kahtoo tää toimintaa, niin ei oo ihmekään. Tää nyt me ollaan niin tosi. Mulla tulee nyt on niin psykedeellistä musiikkia täällä korvissa, että tää ei usko ihminen. Tekis mieli hakata. Oli just vähän se himo. Mutta tää ei kestä kauan. Eikö? Ei. Tää nyt vedetään pitemmän kaavan kautta. Ei. 6 minuuttia. Ei saa. Mä kerron paljon. Ei. Kuinka lyhyt pitäisi tehdä? No, 2 minuuttia. 2 minuuttia. Maksimi. Eli nyt on kyseessä mitä? Mistä? Mainoksesta. No. Mikä mainos? Car Vertical. Oh. Meidän yhteistyökumppani, joka maksaa meille aika hyvin tästä, kun me tehdään näitä mainoksia. Sä keskeytät aina meidän työt. Joo. Se on semmonen tosi kätevä työkalu. On. Koska automyyjäthän yleisesti jossain on käsittämättömän epärehellisiä. Niin sä pystyt tuolla työkalulla katsomaan, että puhuuko ne totta. Jos sä esimerkiksi meet kattoo jotain autoa ja sä ihastut siihen ja se sanoo, että se ei ole ollut taksina eikä sillä ole tehty mitään. Siellä on reikiä täynnä koelauta. Niin siellä se kertoo, että kyllä se on ollut. Ne on ollut ne mittarit siellä kiinni. Aivan. Päkkipulteilla. Semmonen. Joo. Otetaanko esimerkkiajoneuvo? Joo, mutta anna vähän alennuskoode ensin. Anna mä. Black Smoke-koodilla. Joo. Laitat sen sinne johonkin kenttään. Mihin lie. Sillä saat 20% raportista alennusta. Joo. Ja nyt otetaan esimerkki. Nyt otetaan. No niin! Joona auto. Tekokki. No vähän. Tää on kaukos. BMW M2 Competition 2.F87 M2 LCI. Se oli pitkä. Mä tulin täältä. Kääntää tähän. Näin, sä haluat kuvata suoraan? Ei, mutta ai näin, tää ääni. joo, ettei joo. Kyllä. Joo. Tämmönen auto olisi kyseessä. Ja mä kerron vähän tästä raportista. Täällä näkyy, että onko sitä käytetty taksina, onko siellä ollut vahinkoja, onko ruuvattu mittaria, onko mitään epärehellistä vai on kaikki kunnossa. Joo. Niin tässä kyseisessä autossa niin se on vahingoittunut yllättäen. Ja päästöt. Se on päästöpulloitu. Tai sitten sieltä on joku pöllinyt katalysaattori. Okei. Mittarilukemaa ei ole koplattu. Taloudellista rekisteröintiä koskevien oikeudellisten velvoitteiden tarkistus ei havaittu, eikä sitä ole varastettu. Mutta kolaroitu se on. Maailmassa ei ole yhtään BMWtä, mitä ei ole kolaroitu. Ainakaan M2. Siis... Joo, mä tiedän. Kesken mainoksen, että skettaa. Perkele. Tämä on ajettu... Nää on niinku eri vuodelta nämä kuvat, kato. Sun lemppari. Ui! Rallia vaan ohi. M2. Tää on kaukosen auto. Ei välittömästi. Sitten on toinenkin vahinko, mutta ei ole tapahtunut mitään. F22. Onko se eri? Onko se vanha? Villellä on G-koppana. Se on vanhempi. Okei, anteeksi. Nikamalla. Ei ole varastettu. Kilometrit on ok. Katsotaan taas se, mikä aina katsotaan, että paljonko se on. Onko ajoneuvo romutettu? Tieto ei tee löydy. On se vähän romutettu, mutta ei varmaan ihan lopullisesti. 4 kertaa vakuutusyhtiö on joutunut korvaamaan. Ne ei ole enää myöntänyt Onko tullut kalliiksi? En tiedä, tää on aivan... Iso-Britanniassa on sattunut vahinko, tuntematon vahinko. Se on luokka S, rakenteelliset vauriot, en tiedä yhtään mitä se tarkoittaa. Sitten on 20 vuonna on tapahtunut... Se on varmasti 30 000 maksanut korjata tuommoinen Pemari. Sitten on taas tuntematon, se on ajettu Iso-Britanniassa kenguru. Siellä ei ole kenguruita, mutta muuta kuin tuo yksi, mihin se... Joo. Ja Iso-Britannia. Tää on Briteistä tuotu... Ei sitä olisi varmaan tuotu ikään Suomeen. Tää on joku brittiläinen Pemari. Onko tässä ratti väärällä puolella? Voi olla. Katsotaan vielä sekin. Sekin selviää tässä, että Joo. sun autossa on ratti väärällä puolella. Että tulee niinku yllätyksenä, kun Tässä kuva. Onhan se. Joo. Me ei katsota tätä enempää. Kato sä omaa autoa. Joo. Tai mitä oot ostamassa. Kyllä. Koodilla Black Smoke 20% alennusta. Kiitos. Käykö se? Käy. Muistakaa käyttää suojelaseen ja mä tuon verran, oliko se perjantai? Eikö torstai? En mä tiedä. Tein kardaanilenkkejä niin sitten tuosta sipaasi 2 sain tehtyä ja tämä oli 3, niin jäi sitten epähuomioissa sen suojelasit pois, niin lensi tuohon vasempaan silmään vähän hippua.
No voi Mä yritin sitä ottaa varmaan puoli tuntia ensin vanutopsilla ja veellä liotin ja sitten vielä Pahkalla Joni toi magneetti, että yritä sillä ottaa se pois. Ja ei lähtenyt ja mentiin alkaa suututtaa ja sitten lähdettiin käymään TK:lla. Niin se oliko varttityyliin, se otti sen kuulustelupöytäkirjan laati siitä ja sitten lääkärille yli vartin päästä. Niin menin makuulle siihen pöydälle ja laittoi puudutusaineen silmään. Sitten se, että se vähän kirvelee ehkä. Ja se haki jonkun työvälineen siitä ja kertapyhkäisy, nätti kanneliike, niin nyt se on pois. Ja se oli se silmä, se oli kipeä sen takia sitten viikon ajan, että mä olin itse sitä ronkkinut. Joo. Se olisi ollut luultavasti paljon miedompi, kun olisi mennyt heti vaan. Mutta ei antanut myöten. Nyt mulla on lasi koko ajan päässä. Hyvä. Tuko Patrick näyttämään? Mikäkö? Tuko näyttämään meidän uusi Brian James? Eikö Briani ole? Tuun. Meillä on uusi yhteistyökumppani. Aha. Se on Turun trailer-tukku. Sieltä saa traileria. Sieltä saa venetraileria. Sieltä saa autotraileria. Sieltä saa ihan Trailer. ihan perustraileria. Siellä saa ihan mitä vaan traileria. Aha. Ja on lähestulkoon varastossa on aika paljon. Okei. Että ei tarvi sitä miettiä. Okei. Ja kun on 2 autoa, niin nehän ei molemmat mahu tuohon. Ei mitenkään. Niin sitten tuli tämmönen tää nyt on onko tää trailereiden Rolls Royce? Onko se niin? No kyllä se on. Siinä on sähkövinssit ja sitten on sähkökippi ja ekstra pitkät nuo rampit. Sinne saa matalankin auton kyytille. Onko se auki? Onhan se joo. Ei ainakaan lukkoon oo laitettu. Joo, kato. Täällä on tilaa. Joo, ja on sisältäkin teipattu, kun ovi aukesi. Tää on hyvä. Tää on Ei todella ollenkaan hyvä. huono. Joo. Mutta tosiaan, jos traileria tarvitte, eli kärryä, niin trailer-tukku. Ja sehän löytyy, niin kuin näkyy, Masku, Espoo, Pirkkala ja Oulu. Suomen suurin perävaunukauppa. Kyllä, on sitten kaikenlaisia kärryjä. Kyllä, Joo. Katsotaan sitten kun on aika, niin miten se GT tulee tähän kyytille. Mä veikkaan, että aika hyvin. Joo. Eikö me mennään tällä Me mennään Chicagoon, joo. Se ei ole vielä huomenna, mutta ylihuomenna. Onko ollut muuten, minkälainen aikataulu nyt nämä viimeiset päivät? Joo, tää on aika paha nyt. jos ennen on ollut paha, niin nyt on kyllä. En tiedä, melkein se on niin, että ei edes sais nauraa enää, koska tää on... Ei kestä päivän. Tulee itku kohta. Joo, ei tämmönen touhu. Mutta siis hyvin pojat painaa. Lasse ja Paavo ja Robert ja Mirokin on ollut nyt ja Pahkala ja Luomala ja on ollut... Hattu nosto. Joo, hattu nousee, kun tekevät pitkää päivää, että saadaan valmiiksi. Joo, nyt pitäis... En tiedä, oliko tästä puhe jo. Elikkä me eletään tiistaita. Huomenna on keskiviikko. Huomenna tulee Luke Finkki. Jos sen lentokone tulee. Siinä oli joku häslinki päällä nyt sen kanssa. Siinä oli määränpää muuttunut kesken lennon. Kesken? Kyllä. Se oli ilmeisesti aika ihme homma. Mutta toivotaan, että ne keksii lentoyhtiöt, miten se tulee tänne. Ja niin huomenna mennään sitten testaamaan. Joo. Se ajaa tuo Tiemon vanhalla. Joo, 203. Niin nyt pitäisi vähän katsoa, että saadaan renkaita ja saadaan työkaluja, täydennyksiä, tehdä mitä tarvii. On aika paljon. On paljon vielä. Sitten pitäisi ne myyntikamppeetkin kerätä. Se muuten pitäisi, silloin kun, mä en tiedä kuinka nopea sä oot editoimaan, mutta mä luulen, että silloin kun tää on tullut, niin meillä on uudet teepaidat ja hupparit jo myynnissä. Jos ei oo, niin menkää muuten verkkokauppaan. Ai se on niin nopea? Joo, kyllä, se on tulossa jo matkalla. Okei, mä meinasin, että
mulla on tää valmis ehkä vielä tänään tai Okei, no huomenna. sitten ei oo. Mutta kohta. Joo, kyllä. No. Matkalla ovat. Oo. Ja jos on 651 No, ja siinä on turbotrikki, niin meiltä saa. Ne ei oo tuon näköisiä. aha. Tuo on aihio, joka menee kunnostettavaksi. Meiltä saa niitä. 651 tuplaturbosetti. Ei oo huono. Kyllä, verkkokaupassa. Aina. Aina. Eristän, on niin kylmät kelit. Mitä sä teet? Mä eristän nää ovet, nää on kylmä keli täällä Lahdessa. Niin Aha. panna. Ei kun totta puhuen, niin tämä peili värisee tosi paljon, kun se on vaan tässä pinnassa kiinni. Okei. Ilmattuna. Tää antaa tää pinta periksi. Eikö tää oo aito peili? Ei oo. Ei oo aito peili, se on 3D-tulostettu. Luuleeko sä, että peilit saa Trodolta? Tai meneekö liian överiksi? Mä luulen AMG GT-peilejä ei saa Trodolta. Okei. Mutta voitais joskus kahtoo ihan niinku kiusalla, että jos sais, niin voitais tilata aiot peilit. Ei niitä kyllä voi tähän laittaa. Joo. Mä uskon sen verran arvokkaat myös Trodolla. Vaikka sieltä saa ilmaiset toimitukset Black 20. Kato, Menikö? no ei ihan, mutta mä olin just sanomassa, että Trodo on vaihtanut Koodia. koodi Mikä ja on vielä vaatimukset siihen. Mitä nyt taas? Nyt on Black Smoke 26 ja yli 100 euron tilaukset, ilmaiset postitukset. Katkaistaan tää meidän yhteistyö nyt. Niinkö? Joo, ei, tämähän meni aivan hullutteluksi. Elikkä tuplaantu. Joo. Ja piteni koodi. Ei, no joo. Mutta- Koodilla Black Smoke 26. Joo. Yli 100 euron tilaus. Ja Mutta- sitten siitä varmaan tuli sitä tarkistusjutustakin maksullinen. Ei varmasti. Varmasti. No toivottavasti ei. Riistäjiä ovat. Mutta kyllä kun sä tilaat yli 100 euroa tilauksen, Äkkiä niin... niin... jos sä tilaat AMG GT:n peilin kuskin puolelle, niin se on yli 100 euroa. Joo, Sillä saat ilmaiset postitukset. aivan. Kiitos. Hyllystä. Haluatko Lasse heittää muutama kommenttia tänne? Miten? Sä haluaisit. No, Onko sellainen masennuspätkä täällä? Jo perinteeksi. ei vuotta. mikään. En mä tarvi. Ei, Mutta nyt aikataulu on selvä. 2 päivää on kilpailut alkaa. Että sauta. Nää itkumarkkinoilla. joo. Täällä mitäs? Pahkala vetää omaa souta. Joo, en minä tiedä. Ihan siis todella odottavainen fiilis. Se finkkistä työntää tuolla ja jänskättää. Nyt on tehty päivitykset tuohon GT:n keulaan. Saa jonkun ohjausnumma paremmaksi. Joo. Mä voin sitä nopeasti näyttää. Näytä. Tämä oli mun mielestä iso ongelma, että tää rengas kippasi tuonne yli liikaa. No miksi se tekee noin? Nivelpiste. No se johtuu tästä nivelpisteestä ja sitten Okei. tuosta KPI-anglesta, että kuinka paljon tämä olka-akseli on kulmassa suhteessa noihin. Ja nyt se on saatu vähän hallinnaan. Kamperia suoraan ajaessa on vähän lisää. Joo. Ja sitten tuolla kulmassa se vähän paranee. Nyt sitten ehkä pitää tehdä ohjauksen stopparit, että se, tässä on nyt kääntökulma, tämä kääntyy oikeasti paljon nämä Joo. rattaat. Osuuko missä ei osunut? Ei osu mihin. Täällä tämäkin ongelma nyt. Tuolla on aika lähellä, mutta... Mutta nyt kun tuli nämä muutospalat, niin se ei enää pääse osumaan tänne. Tuolla on nyt toppi. Joo. Että tämä osuu tuonne varteen. Tähän pitää ehkä tehdä sellainen korotus tulee ylemmäksi, kun se joustaa sisään. Niin se väistää vähän. Joo. Niin tuohon pitää lisätä sellaiset palat. Kyllä mä. Ihan sama, vaikka se tuntuma ei saata vielä viimeisen päälle, niin kyllä nämä meidän ukkelit on semmoista sorttia, että anaa vaan. Joo. Tuo nyt vaan kaikki kestää, tuli mitään yllätyksiä. Toivotaan parasta, pelätään pahinta ja nautitaan matkasta.
Teemu Black Smoke Racingilta terve! Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.